ladies and gentlemen, the story you're about to see is true. The names have been changed to protect the innocent. Hyvä ehtoota, Pop-teinit. Täällä taas Miettinen ja Räkä Rodeo ja 2 tuntia independent-tyyppistä kitaravetoista, räträkkää rock'n'rollia, mutta myös melodista poppia. Kokoonnumme tänään hieman haikeissa merkeissä. Kuuntelette nimittäin kaikkien aikojen viimeistä Räkä Rodeo-ohjelmaa. Surulliset yksityiskohdat ohjelman loppupuolella, sitä ennen reipasta musiikkia ja ensin muistelemme hieman vanhoja. Radio Mafia.
Maailman parhaita biisejä siinä nipussa. Ensin Lisa Train, She Gets Me, ja sen jälkeen Nursery Crimes, Marked by Time. Molemmat Australiassa välissä pari vuotta. Radio. Yeah.
Viime aikoina aikamoisia pettymyksiä tuottanut Sub Popin single-klubi oikeastaan lievästi pettää taas, nimittäin heidän helmi- ja maaliskuun singlensä on tupla single, joka pitää sisällään Amphetamine Noise-levyyhtiön bändejä. Ja tämä nyt on taas sitä semmoista 2 vuotta sitten sävähdyttänyttä suoraviivaista, rankkaa, ankaraa kitara-äänivallia, josta ikävä kyllä puuttuu rock'n'rollin yksi tärkeä peruselementti, eli biisi. Pitäisi muistaa välillä säveltää, eikä vaan pistää riffejä nippuun. Tuo ensimmäinen ääninäyte tältä Amphetamine Noise Sub Pop-yhteistyöltä, joka kulkee nimellä Smells Like Smoked Sausages, oli Tar Orkesteri ja heidän Deep Throw-biisinsä. Mutta bändit tällä 2 7-tuumaisen EP:n kokoelmalla ovat Cows, Helmet, Helios Creed, Where to Go, Boss Hog, Surgery ja God Bullies. Biisi on nimeltään Bullet. Onkohan se varmasti nyt loppunut? Voi kuinka me radiotoimittajat nautimmekaan noista biiseistä, jossa on salaloppuja, taukoja keskellä kappaletta. Tuo oli God Bullies, joka on ilman muuta Amphetamine Noise-bändeistä se virkein ja siis yhtä kuin tarkoittaa parhaita biisejä tekevä. Huolimatta siitä, että levyyhtiön bändeistä ensimmäisenä ison diilin sai Helmet, jolla on plakkarissa iso diili amerikkalaisen monikansallisen levyfirman kanssa. God Bullies on kuitenkin se orkesteri, johon meitsi olisi valmis sijoittamaan rahansa, jos niitä liikaa olisi. God Bullies nimittäin teki kerran vahingossa ihan oikean hyvän biisin. Me kuuntelemme tämän ihan oikean hyvän biisin, jonka te muistatte mahdollisesti vuoden 1,5 vanhalta Ugly American Overkill-kokoelmalta, joka julkaistiin juhlistamaan näiden Amphetamine Noise-bändien laajaa Euroopan kiertuetta. Ja se God Bulliesin hyvä biisi, joka nyt ei ihan kokonaan kyllä omasta päästä ole tullut, on nimeltään Let's Go to Hell. Thank you.
God Bullies ehdotti, että mennäänpäs helvettiin, let's go to hell. Matthew Sweetin ja Velvet Crush -orkesterin välillä on vankkoja siteitä. Nimittäin Velvet Crushin rumpali Rick Menk, tai Menk, soittaa tuolla Girlfriend-albumilla, ja nykyisellä Matthew Sweetin kiertuebändillä soittaa lisääkin Velvet Crush-miehiä. Sen lisäksi Matthew Sweet on tuottanut Velvet Crushin albumin In the Presence of Greatness, jota tuossa vuodenvaihteessa aika ahkerasti tässäkin ohjelmassa soiteltiin. Ja soitetaan taas, kun kerran hyvä tekosyy saatiin. Eli Velvet Crush, Matthew Sweet tuottamassa. In the Presence of Greatness on albumin nimi ja raita nimeltään Ash and Earth. Täällä on äystöä Manic Toysista, hei. Mä oon kyllä sitä mieltä, että joka hitten tulisi aina välillä fletajuttaa knuppiansa tuon klanipään soittaman musiikin taharis. Jota ottakaa nyt ja kuunnelkaa tuota Rackharodiota. Yeah.
Peppermints Oulusta käsin ja Wherever I Go, Don't Follow Me. Käänteinen rakkauslaulu siis. Ja kotimaista on tulossa muutenkin lisää. Nimimerkki Teenage Lobotomy kirjoittaa pitkähkössä kirjeessään ja toivoo kuulevansa vanhaa punkkia, ennen kaikkea vanhaa suomalaista punkkia. Meikäläinen hän on selitellyt omaa hieman kiroutunutta suhdettaan tuohon vanhaan punkkiin aikaisemmin, mutta pari sanaa taas. Nimittäin teidän toimittajanähän on sitä ikäluokkaa, 33 täynnä, että tuo aika koettiin itse ja se on siis tehty, se on suoritettu, se on plakkarissa, se on historiaa. Eli vanhan punkin soittaminen vuonna 1992 kuulostaisi vanhan kelaamiselta. Ja toisaalta voimme lähestyä asiaa tällä tavalla, että jos soitamme 92 vanhaa musiikkia, niin jokaista soitettua vanhaa biisiä kohden joku uusi jää soittamatta. Ja kun hyvää uutta musiikkia tehdään vuonna 1992, niin miksi emme soittaisi sitä? Lähetti pitkästä aikaa postikortin ja kirjoitti. Voisit soittaa vandaaleja pitkästä aikaa, kun kädessäni olevassa lehdykässä väitetään niiden olevan kasassa taas. Uutta vandaalimateriaalia odoteltaessa soitetaan IPlle sitä vanhaa, eli Namuja lapsille LP:ltä yksi sen klassikkoraidoista Lintsari. Singlen Spring, kevät. Maassa oli varmaankin 20 senttiä vähemmän lunta, mutta optimistisesti pystypäin kevättä kohti. Refreshments. Wake up with no trouble on your mind. The
never loved you so much. Sometimes thought, but you never gave, but you never gave it up. All the promises I broke followed us like hounds in gold. And it's just a heart, heart, you know. Kuinkahan moni nokkela radiotoimittaja on soittanut ensin Churchia ja sen jälkeen Crystal Settiä ja muistanut sanoa, että Crystal Setissä soittaa Stephen Kilpin pikkuveli. Minä olen ainakin tehnyt tämän puolisen tusinaa kerran aikaisemmin ja kasvain sorun taas samaan vanhan aikaiseen. Tässä joka tapauksessa Crystal Setin uudelta albumilta Almost Poor, sen nimibiisi. Thank you.
Sven ja Generator albuminsa nimi ja avausbiisi. Dag Nasty oli yksi niitä ensimmäisiä amerikkalaisia HC-bändiä, joka alkoi vakavasti flirttailla melodian kanssa. Jos bändi vain olisi pysynyt koossa, se saattaisi nykyään olla yhtä iso kuin Bad Religion. Hyviä uutisia on sen sijaan se, että Dag Nasty, vaikka sitä ei olekaan virallisesti koottu uudelleen ja keikkoja ei tulla tekemään, on levyttänyt uuden albumin, ja kuinka ollakaan se on Brett Kurevitsin eli Mr. Brettin tuottama Bad Religion -kitaristin Seas, ja se on julkaistu Bad Religionin levymerkillä Epitaph. Tämä Dag Nastyn eräänlainen lomaprojekti on nimeltään Four on the Floor, ja se on kerta kaikkiaan erinomainen melodinen punk-levy. Bändi voisi todellakin olla nykyisessä ilmapiirissä huomattavasti menestyksekkäämpi, suositumpi kuin silloin 3-4-5 vuotta sitten, kun teki tuota omaa melodista hardcoresta kasvanutta punk-rockiaan. Otamme näin alkajaisiksi Dag Nastyn Four on the Floor -albumilta yhden biisin, ja se on nimeltään Still Waiting. Take your time. Seems like a hundred years.
Mummies-orkesterin versio vanhasta Wilson Pickett-hitistä Land of Thousand Dances. Se löytyy Sympathy for the Record Industryn julkaisemalta kahden singlen mainiolta paketilta, joka kulkee nimellä Mummies vs. Wolfman, eli muumiot vastaan susimiehet. Ja tämä varsinainen kamppailu tapahtuu onneksi enemmänkin mukana tulevalla erittäin hauskalla ja hienolla sarjakuvalla, joka on muuten Chris Cooperin tekemä, jos äijä jostain teille tuttu on. Tuo oli siis Mummies Orkesterin toinen biisi tällä kahden singlen paketilla. Kuunnellaan perään vielä, mitä Wolfmanilla on asiaa. Ja Wolfmanin kappale on I Don't Want No One. Amerikan Wolfmanin jälkeen kotimaista Wolfman-orkesteria. Porilaisen Wolfmanin Zombie Hop löytyy paitsi hiljaisten levyjen julkaisemalta singleltä, myös amerikkalaiselta CD-kokoelmalta The Violence Inherent in the System, joka, kuten muistatte, pitää sisällään eurooppalaisia rock'n'roll-bändejä. Näin hurjalta kuulostaa Wolfman Zombie Hop.